Mitä sinulle tarkoittaa usko? No usko on, se on elämää ylläpitävä voima. Se on asia, joka antaa sisällön ja mielekkyyden mun elämään. Ilman uskoa, ilman yhteyttä Jumalaan, niin mä olisin varmasti aika pahasti tuuliajolla. Mä oon kasvanut kristityssä perheessä ja sen jälkeen viettänyt riittävän määrän hulttioelämää ja saanut palata takaisin Jumalan yhteyteen. Mitä teet omassa työssä auttaaksesi ihmisiä, jotka ovat nyt tilanteessa, jossa itse olit joskus? No mä oon kokenut niin, että heitä täytyy rohkaista ajattelemaan sillä tapaa, että kaikesta siitä huolimatta tai ehkä juuri sen takia, mitä olet tai mitä olet tehnyt, niin sä oot Jumalalle tärkeä ja rakas. Ja mä luulen, että nimenomaan siinä vaiheessa, kun ihminen tajuu sen, että hän on eksyksissä, niin sielunvihollinen rupeaa syöttämään erilaisia esteitä. Et sä kelpaa enää, että sun kohdalta armo on niin kuin loppuun kulutettu. Ja mun mielestä se ei ole koskaan loppuun kulutettu. Että erilaisin tavoin pitää yrittää vaan rohkaista ja tavoittaa niitä. Ja tarjota Jumalalle mahdollisuuksia hoitaa. Palauttaa takaisin olemassaolosta elämään. Koska mun mielestä ilman sitä toimivaa Jumalan suhdetta ja armon kokemusta, niin ihminen on vaan olemassa. Ei se niin kuin elä sanan syvimmässä merkityksessä.